Ei jaksa enää. Eikö? Ei. Se oli kova setti. Mutta tasaisempaan tällä ajalle kuule kova paikka. Joo. No niin, moi kaikki. Nyt ollaan pari päivää perustavaa operatiivisen johtoryhmän kanssa johtamiskoulutuksessa. Tämä on tämmöinen 1,5 vuotta kestävä juttu, jolla yritetään parantaa ja kehittää johtamista perustavalla. Ja mä ajattelin, että mä näiden 2 päivän aikana kysellä vähän kuulumisia. Tämä paikkahan on tämmöinen Kustavelund täällä Tuusulajärven rannalla ja tämä on tosi perinteinen ja paikka, jolla on pitkä historia yli 500 vuoden ajalta. Tämä kannattaa pitää mielessä, kun miettii sitä omaa toimintaa, että hei, että joskus näissä työvälineissä, niin se kertoo aika paljon. Mä voin kertoa tuolta niin kuin IT- tai tuolta telepuoleltakin sitä, että mielenkiintoista, kun työnantaja tarjoaa puhelimet, niin lopputulos on se, että kaikki tuo omaa puhelimessa. Silloin kannattaa työnantajana miettiä, että tarjoankohan mä oikeita työvälineitä. Toki tässä nyt kun ollaan täällä johtamiskoulutuksessa, niin ensimmäisenä pitää kysyä toimitusjohtajalta, että miksi me ollaan täällä. Me ollaan täällä yhdessä pitkästä aikaa nyt tämän koronakevään jälkeen. Se on yksi funktio tälle, että ollaan niin kuin yhdellä koolla, tavataan toinen toisia ihan livenä, face to face. No sitten ollaan perustava ison kuvan kimpussa, me vähän yritetään hypätä arjen ympyröstä pois ja miettiä niin kuin isommassa kuvassa, että mitäs tässä maailmassa tapahtuu ja ympärillä tapahtuu ja mitä meillä täällä perustavalla, miten meidän pitäisi niin kuin reagoida näihin juttuihin. Me kolmantena sitten opiskellaan niin kuin strategista ajattelua ja strategista johtamista, kuulostaa hienolta, mutta varmaan loppujen lopuksi aika yksinkertaista asioista kysymys. Tämmöisten aiheiden merkeissä me täällä ollaan. Okei. Ja mitäs meidän asiakkaat hyötyy tästä? No kyllähän se näyttäytyy johdonmukaisempana toimintana ja toivottavasti lisää meidän kaikkien ymmärrystä siitä, että me tehdään töitä asiakkaille muuttuvassa markkinassa ja sitä kautta asiakkaiden tarpeet tulee paremmin kuulluksi. Kiitos. Huomioiduksi. Kiitos. Lare. Hei, älä lähde mihinkään. Mikä nyt? Ei, mä tehän nyt pari kyssäriä. Mitäs ajatuksia tämä johtaminen on herättänyt? Onko se ollut kivaa? No on kyllä. On kyllä ollut mukavaa. Joo. Saisi olla useamminkin. Mitäs Kaitsu, onko tullut uusia ajatuksia? Siihen kommentoin. Joo, kyllä. Joo, saisi olla joka päivä. Tuo strategia on kirkkaana mielessä. Joo. Mitäs asiakkaat hyötyy tästä meidän? Tai niitä strategiasta. Niin. On selkeät visio. Joo. Lähdetään hoitaa hommat kotiin. Niin. Mitäs Ilpo-asiakkaat hyötyy tästä, että sä oot täällä? Että mä en ole siellä. On kaikki käytännön asioita. Osaaminen puuttuu, eli on pudonnut kyydistä. Suunta puuttuu, hyvä. Oh. Impotentti näkyy, eli se suunta puuttuu. Sä et oikein tiedä, mihin sä oot menossa. No niin, Veikko, sä oot meidän henkilöstöpäällikkö, niin miksi me ollaan täällä koulutuksessa nyt? No niin, perustavalla on niinku kovia tavoitteita tulevaisuudessa, niin hirmu tärkeä on se, että meidän niinku lähiesimiehet on iskussa siinä taistelussa ja hirmu tärkeää lähteä kehittämään johtamisominaisuuksia. Ja tämä on nyt yksi keino lähteä miettimään yhdessä niitä asioita, että mikä on perustava tulevaisuuden johtamista. Samalla me myös opitaan toisilta niitä hyviä johtamiskäytäntöjä ja sitten samalla voimme yhdessä kehittää yritystä niin kuin paremmaksi. Ja sitten myös onhan meillä kaikilla myös se henkilökohtainen niin kuin hyöty myös siitä, että se oma osaamispääoma kasvaa tässä koulutuksessa. Okei, kiitos. No niin, hei, ihan semmoinen yksi pikku juttu, että... Käykö se kysyä, että mikä on Mäkin? Joo. Tässä eräs teidän kollega ihmetteli, kun tuli, että missä kaikki on, että 9 piti tulla takaisin. No niin, mitä sä ajatuksia tästä päivästä, Sampo? No moro vaan, tosi kiva päivä oli. Mahtavaa oli nähdä tämä koko porukka taas pitkästä aikaa koronan jälkeen ja strategia, tärkeä asia, sen ympärillä päivä istuttu ja loistava kouluttaja oli tänään meillä, niin ihan kiva. Mitä perustava elementin asiakkaat tulee tästä hyötyä sitten?
No joo, kyllähän tästä sai paljonkin ideoita tuohon arkeen ja tota, viedään niitä pala kerrallaan, että syödään niin sanotusti elefantti pikkupaloina. Että tota, kyllä mä uskon, että tota, asiakkaat saa paljonkin pitkällä aikavälillä niin kuin laatua meidän prosessien kehitystä. Tämän tyyppistä näkyy siellä varmasti sitä meidän asiakkaiden arjessa. Okei. Okay. Kiitos ja huomenna jatketaan. Jes, kiitti, moro. Sinne keksiä toi, onko se maski-elementti? Sitähän ei ole vaan... Mitä nyt? Mä teen sen videon, niin pari kommenttia vaan. Niin. Hei, mikä fiilis tuo eka päivän jälkeen? Ihan jees. Joo. Ah. Vuodenjohtajatitteli tulossa. Tulossa on, joo. Joo, tilaukseen laitettu. Joo. Ja niin, Hanno. Miten tämä tulee näkymään meidän asiakkaista, että meillä käydään tämmöistä johtamiskoulutusta? Miten tämä tulee näkymään asiakkaissa tämä johtamiskoulutus? Kyllähän se on silleen, että johdosta kaikki lähtee. Se, että ylijohto, sitten on keskijohto ja sitten sinne konkreettiseen tekemiseen. Kyllähän se menee, että ensin pitää ymmärtää johdossa ja sitten se jalostaminen sinne niin kuin loppuun sitten saa. Okei. Mikä fiilis on? On tässä niin kuin... Nyt puolentoista päivän perusteella. Fiilis on oikein hyvä, että pitkästä aikaa koulun penkillä ja siellä on oikein hyviä kouluttajia meille ja viisaita sanoja sateilee, niin koitetaan muun muassa Laurin kanssa ottaa kaikki oppi talteen. Hyvä fiilis. Sitten vaan niin vuodenjohtajatitteliä tavoittelemaan. Niin kuin. No niin, pitäisi saada tämmöinen palkinto jaettavaksi, niin voisi tavoitella sitten. Kyllä. Ei muuta kuin tsemppiä opiskelua. Kiitos. Hei, tota, niin nyt mulla on tuossa haastattelussa Eero Kukkola, joka on pitkän linjan johtaja. Niin pystyisikö sä sanoa, että miksi johtaminen on tärkeää? No, kaikkihan perustuu organisaatiossa johtamiseen, eli ihmiset tekee tuloksen. Ja se on kuitenkin organisaation tärkein voimavara. Ja nykyään johtamisessa niin kun me ollaan yksi maailman koulutetuin kansa. Ja meillä on hirveästi talenttia ja osaamista, niin se, kuinka sä johtajana pystyt huolehtimaan ja esimiehenä huolehtimaan, kuinka sä saat sen parviälyn, tiimiälyn tai kollektiivin, mitä nimeä sä haluat käyttää, miten sä saat sen hyödynnettyä sen organisaation hyväksi. Ja jotta sä sen pystyt hyödyntämään, niin tämmöinen vanha patruna johtaminen ei enää niin kuin toimi, vaan sun pitää muistaa se, että johtaminen on palveluammatti. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että sun pitää pystyy antamaan niille sun johdettaville ne parhaat mahdolliset resurssit, että ne voisi loistaa siinä omassa duunissaan. Ja kun ne loistaa, niin sä esimiehenä loistat. Aivan. Eli toistepäin, eikä niin, että se organisaatio palvelee sua, että sä esimiehenä loistasit, vaan sun tehtävänä huolehtia, että sun johdettavat loistaa ja niillä on hyvä olla. Koska nuorempi sukupolvi, niin ne on siinä mielessä vaativia, että jos työvälineet, prosessit, ja tietojärjestelmät ja johtaminen, eli johtamisen laatu ei ole kunnossa, eli johtaminen on palveluammatti, ne vaihtaa raidetta. Aivan. No varmasti perustava henkilökunta hyötyy siitä, että tuota esimiesporukkaa koulutetaan. Ja sitä kautta niin varmasti monennäköisiä asioita siellä arjessa muuttuu paremmalla johtamisella, paremmalla esimiestyöskentelyllä, niin tuota arjesta tulee sujuvampaa. Okay. Kyllä se keskeinen esimiehen tehtävä on nimenomaan palvella sitä omaa tiimiä ja sitä kautta tietysti tämmöinen kouluttaminen vaikuttaa siihen arkeen. Niin. Mikä fiilis jäi näistä kahdesta päivästä? Kyllähän näistä jäi tosi mukava fiilis siinä mielessä, että koulutus oli mun mielestä tosi laadukasta ja myös sitten sen suhteen, että meillä väki oli innostunut. Joo. Mukana koulutuksessa ja osallistui keskusteluihin ja tuota oli todella hyvät päivät. Okei, kiitos. Mikä fiilis jää päivistä? Hyvä. Hyvä fiilis. Tässä Kaitsulle, mikä fiilis jää? Hyvä fiilis, Lare kiristää. Se on. Siinähän tuo. Meni. Opittavaa on. Joo. Kaksi päivää kun istuttu, niin tosi tuota noin, niin kivat päivät ja paljon asiaa, hirveän paljon keskustelua ja kohtaamisia. Joo. Kyllä luottavainen ja positiivinen fiilis. Joo. Miten sä sanot perustavan henkilökunnalle vielä tästä? Kiitos kaikille teille, jotka olette mukana ja sitten toivottavasti tämä panostus näkyy myöskin jokaisen tekijän arkeen. Hyvä. Kiitos.